Toitko mitä pyysin? Toin. Tätä sieltä pitäisi löytyä. Enhän minäkään tongin roskalaatikoita vai mitä? Enhän tunne kipua. Tintti on nyt hintti. Etiketin pala on peräisin suolesta, jonka heitin vasta äsken tähän tynnyriin. Om nom nom nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Om nom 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 nom. Annan paperia lyijykynällä ja katso mitä tulee esiin. K, A, R, A. Nom nom nom. Om nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom nom. Karaboudjan. Armenialainen nimi. Suokaa anteeksi. Suseksi. Huulta sattuu niin, vittu, ja se niin. Sattuu kun niin. Vittu tätä vittu sä väärää. Pidin ovea kiinni, kun mut mukaan haettiin. Nyt kaikki on toisin ja näitä sain. Toimi mulle ainakin. Tämä kaikki nuuskaan aikaan sai. Virkeänä eläisin. Sitä suosittelen sulle totta kai. Hyvä niin. Teemme Milun kanssa pienen kierroksen kankalla. Anteeksi, ette voi nousta. Turpa kiinni! Jaa. Tää tila oli puoli ilmainen. Sirpan pimppa täysin homenen. Mun pamppa oli naisissa miltaisin. Huomenta, poika! Vittu. What the fuck? Käsitteen pullojen varoen. No saatana, kun tollanen varoitusjuttu on, niin mä en saatana käsittele varoen. Saatana! Vittu! Vittu! Oi saatana! Tehtävä suoritettu. Loppu.